Tervetuloa mukaan Pohjois-Suomen erämessuille. Messut avoinna perjantaina, lauantaina 10-18 ja sunnuntaina 10-17. Nähdään erämessuilla. Hyvää kevättä. Kiitoksia paljon, että olen saanut jälleen kerran tulla tänne avaamaan nämä messut ja nyt nämä messut on virallisesti avattu. Kiitoksia. Erikoisuutta näillä messuilla riittää vähän enemmänkin. Halonhakkuun SM-osakilpailu perjantaina 15.5. Tervetuloa katsomaan. Kädentarkkuutta voitte kokeilla monessakin eri pisteissä. On jousiammuntaa useassa muodossa, pienoishirvirataa ja laserammuntaa. Haulikkoaseita pääsee kokeilemaan Hiukkavaarassa. Testiammunnat perjantaista sunnuntaihin kello 11.16. Kuljetuksia erämessuilta ja lauantaina kello 15 haastattelustuokio Lappi TV-tuotannosta. Ja ennen sitä Metsenneito on myöskin täällä erämessuilla. Riikka Hurskainen kertoo naisten metsästämisestä niin ruutiaseilla kuin myöskin jousiaseilla. Lauantain ohjelmassa kello 15 päivän puheenvuoron käyttää maakuntajohtaja Pauli Harju ja ennen sitä ja sen jälkeen tuovat vauhtia pientä ylimääräistä erilaista ohjelmaa Telemark-tiimin tanssijat. Messuilla on mukana myöskin naparetkeilijä Poppis Suomela. Erikoisuutena Pohjois-Suomen erämessuilla on eläinten täytön Euroopan mestaruuskilpailut. Tervetuloa mukaan Pohjois-Suomen erämessuille.